Nonni, nyt mulla viimein on se. Nimittäin ihan oikea DH-pyörä. Canyon Sender 6. Ja tänään me viedään se ensimmäistä kertaa alamäkeen. Eli suunnistetaan tonne Kokonniemen bike parkkiin ja katsotaan, että millaista tällaisella DH-pyörällä nyt sitten on ajaa. More is more. Todetaan heti alkuun, että tämä jakso ei ole bike park-esittely. Jos haluat nähdä kaikki Kokonniemen radat, klikkaa tuota yläkulman linkkiä nyt. Tässä jaksossa keskityn uuteen alamäkipyörääni, mutta toin kyseisen pyörän tänne Kokonniemen neitsut laskuilleen syystä. Kokoniemi on täynnä erittäin hyvin suunniteltuja ja toteutettuja ratoja, joita alamäkipyörällä oli nautinto ajaa. RockShoxin sivuilta löytyy laskuri, joka antaa suosituksen haarukan asetuksille. En kuitenkaan uskonut tätä suositusta, vaan laitoin keulaan vähemmän paineita. Ensimmäinen rauhainen lasku tällä radalla päätyi jo pohjaamaan keulan, joten palasin nöyrästi autolleni ja nostin paineet RockShoxin suosituksiin. Seuraava haaste, jonka heitin uudelle pyörälleni, oli radalta 8 löytyvä Rock Garden. Canyon Sender ei melkein huomannut koko kivikkoa. Kivasti mieleen joka töissä tää pyörä. No niin, katsotaan jos riittää pokka. Tällä kertaa hyvätä kunnolla ne jyrkän rollerin jälkeen. Skid Row-nimiseltä radalta löytyy jyrkkä rullaus, jonka pohjalla on käppihyppyri, joka on jäänyt aikaisemmilla kerroilla suorittamatta, mutta nythän pyörää piti päästä siinäkin testaamaan. Uhu! Seuraavassa ajettava Sweet Dreams jatkaa yhtenä suurimmista suosikeistani. Sitä ajoimme tälläkin käynnillä kerta toisensa jälkeen. Huikee miten tää nielee tätä ryskäämistä. Kerrankin on niin päin, että mä oon oppaana ja Andre on ekaa kertaa paikan päällä, niin kysellään siltä vähän mielipiteitä. How's the park been? How do you find Kokoniemi? It's pretty nice. I mean, once again, angels are traveling, weather conditions are perfect, right? And some really nice things done, in particular in the forest area, a good combination of jumps, natural drops and wooden features. You know, quite many kickers towards the end of the trail, which I like. And some nice big berms, man. Oh yes, not to mention them. So yeah, really I nice. think those are a rarity. Sappe is really good with those, but most of the other places don't have that big berms. No. It's a bit like Sappe and Tahko, where you find similar conditions. I mean, having a small place like this here in the neighborhood, I think it's really, really nice.
Fully agree with you. So All let's right, see. let's load up and get some more riding done. Yes. Sinisen Jailbreak-radan lopussa on droppi, jota en ollut ennen ajanut, mutta hetken mielijohteesta päätin testata. No, sain muistutuksen, että hypyt kannattaa tarkistaa etukäteen, koska kaikkea ei voi vain rullata alas. Tuntuu olevan ihan... Oi saatana. Are you okay? Yeah. I take your bike. Whoop, whoop, whoop. That was a lot bigger than I expected. What did you do? That You one. did do this one? Yeah. You're fucking crazy, man. Hey. Yeah, it didn't look that big. Turns out it was. Jotta OTP:stä ei jäisi mörköjä, otin hypylle revanssin välittömästi. Päivä Kokonniemessä on takana. Pisteet Kokonniemelle ihan törkeän hyvästä bike parkista. Tää on tosi hyvin tehty ja suunniteltu. Tänään oli tosiaan neitsyt ajelu Canyon Senderillä. Mulla ei ole ennen ollut DH-pyörää. Ja olihan se tosi erilainen. Toi on tosi leikkisä pyörä ja tietty kontrasti vielä painavaan sähköpyörään oli niinku erityisesti korostettu. Mutta mä rakastuin välittömästi tohon Coil Shockiin takana. Se tuntui tarjoavan ihan sikana grippiä. Ja kokonaisuudessaan niin jousitus kyllä pelasi timanttisesti ja geometria toimi tosi hyvin. Sitä oli hauska paiskoa tommosia permeihin, jotka oli täynnä kuoppia, niin niihin sai vetää paljon kovempaa ja paljon niinku huolettomammin kuin tuolla Diikoilla, joka kuitenkin on niinku ollut hyvä pyörä, jolla pääsee varsin kivaa tahtia alamäkeen. Täytyy sanoa, että ne, jotka mulle tuolla keskusteluissa kautta Facebookin puolella totesi, että on noi DH-pyörät vaan ihan eri juttu, niin kyllä te olette oikeassa. DH-pyörät on eri juttu. Ensi kertaan.